Vittu, mulla ei sitä hakkua vieläkään. Onko sulla ylimääräistä hakkua? Ei. Onko backpackissa mitään? Ei. Hyvä. Okei, tää on niinku ihan joku toinen. Niin Mulla on on täällä. heti jotakin. Mikä tästä tuli? Firefly. Mulla on Firefly Invisä. Täällä on siis aava. Mistä me tietää, että missä tää meidän portaali on? Ei mutta Ei mistä. No oota, pistetään 10 500, 2900. this is some crazy. Something, yeah. What the fuck is Canopy this place? Trilogy. Täällä on näköjään aina vähän tämmönen hämärä. Se haittaa. Ei. Mä tuon. Onhan netissä oleva strukture. No täällä on heti jotakin struktuuria, joo. Joo, täällä löytyy joo. Käydään tsekkaan, tää on aika ison näköinen vittu. Missä täällä on etuovi? Koputetaan vittu. No mikä? Naga. Ai se oli Nagan spawni. Joo, ei mennä sinne. Mikä Se on se semmonen iso käärme. Se on, tuolla- se on ihan vitun iso. Oh. Onko se niinku siellä? Oh my god. Tässä on se muuri. Joo, täällähän se on. Tuiso. Jos me ammutaan vaan poveita sen sinne. Se tulee. Häh? Ei se vissiin pääse tänne muurin ulkopuolelle. No vittu, ampuu vaan Ei. poveita sen. Joo, hetkonen. Se muuten taitaa tulla. Moro. Tää on aika jytky. Mikä? Joku tommonen. Sitä pitää ampua päähän. Snaakki. Kato. Aivan leime boss. Näköjään. Eipä siinä sitten mitään. Sehän kuolee. Ei kuollut. Ei kuollut. Droppasko se jotakin? Kuka nyt rupes hajottaa näitä kiviä? Ei kukka. Droppaako Mistä tää kuuluu tänne kauan? Spawnaskaan tänne keskelle sitten jotakin. Joo. Droppasko se jota? Ei Mitä tänne tuli siellä? chesti. What is in the chesti? Nakaskalle. Niin pystyy tekemään naka-armorit. Se vaan vissiin spawnaako se tänne aina välillä sitten vaan? Täällä on tämmönen pää. Joo, näitä on vissiin aika monta näitä. Ehkä. Pitäisikö täällä olla jotenkin muutakin luuttia? Ei tässä Mikä ei. tuolta Tää on olisi aika- ottaa tuo? tää on aika- Pystyy tää on aika tylsä. Black Hawk. Jotakin ihme musgloomeja. Niin joo. Täällä on joku kuoppa. Se menee jonnekin. Menee jonnekin. Ei! Mä nakkasin mun timanttimieka sinne. Mun piti nakata se tortsi. Ne ei pääse. Ne pääse. I Täällä need on- a sword. Täällä oli hauska. Häh? Kyllä chesti. Oliko siellä mitään? Tivantti yksi. Joo. No. Oli siellä jotakin. Annappa se mun miekka. Joo. Tossa on joku ihme pylväs. Joo, täällä on ihan vitusti tämmösen aivan ihme. Mä en tiedä mitä ne tarkoittaa. Bruh. Onko tuo keskellä Minotauria spawni? Käypä kahto. Mitä? Mitä? Mikä tämä? Tämä on jotakin uutta, mä en tiedä mikä tämä on. Mikä tuo? Minotauri. Älä Miksi tapahtu. täällä sattaa tämmöstä bugia? Tämä tuntuu siltä, että... Ai, se onkin vihainen. Mä katsoin, että mikä turtlesi se on. Miksi täällä sattaa tämmöstä keltaista, ettei näe mitään? Jeppis. Täällä on nälkä. Kun menee ton. Niin muuten joo, on. hungeriive. Ei mennä sinne. Hyvin saatana. Miksi täällä ei näe? Onko se shadereista? Biome locker. Check your advancements. Ei Se on locket se biome. se. Ei voi mennä vielä sinne. Tämähän on Meidän muuttunut. pitää tehdä tehtäviä. Tää vittua.
Meitä ei kyllä millään lukkeilla pistetä satana seinien taakse. Helvetti. Hei, notes on swamp labyrinth. Mitä? Häh? Mikä? Niin se odotti sen kirjan. The mosquitoes in this swamp are vexing but strange. Hyi vittu minkä näköinen palikka, saatana. Ei tämmönen kuulu olla Minecraftissa. Tuo on vittu aivan laiton. Tuo on niin illegal kuin voi vittu olla. Kyllä vähän ulahtanut. Mä en tiedä tykkäänkö mä tästä Dimensionsta. Tää menee ehkä vähän liian... menee vähän. Ei ehkä ihan hirveesti. Pikkusen. Onko tuo iso puu mikään paikka? Tuo näyttää Ei. jotain spesiaalilta. Häh, missä? Oh. Tuolla tuommoinen tosi paksu puu. Ei, se on ehkä vaan sattuu. Se on Täällä ei oo muita puita, jotka on noin paksu. Ei ookaan, kävin kattoo. muita puita. Joo, ei tää kyllä ennen olisi ollut tommonen, että pitänyt unlokata. Tää vittu. No edelleenkin sitä vitun kirvestä. Se on. Onkin Täällä soi joku raakir- musiikki. Tää? Täällä soi musiikki. Täällä. Tässä. No tää... Häh? Täällä on joku hauska. Vittu kun ei oo hakkua. Lähestymme äänilähdettä. Ai, Ei. Terve. Hei, sillä on semmonen backpacki, missä se on musiikki. oi vittu. Ui, Mitä? ökyy. What the fuck? Droppasko se? Joo, Jukebox ukkaronen. Mikä sinä olet? Se on joku vitun prätkähiiri. Mitä sillä... Mikä kokoinen backpack se on? Pieni. No siinä on piitit. Eikä se ottaa piittiin. Zombi saatana. Se oli vaan niinku spawnan. Hei! Eikö se oo sun nytte? Onko? Oo. Mitä vittua? Jätkällä on nyt musiikmoduule siellä. Niitä varmaan voi tuolla Overworldissakin spawnata tuolle. Ei sitä. Satana pellet. Niissi. Wow, mennäänkö tänne vaan? Tuolta näkyy jotenkin valoa. Eikö se on vaan valoa? Mä tää kärpäsiä. Kärpiäisiä. Tuossa nagaa. Tuolla on nagaa spawneri. Mennään tänne. Tuli tuon nagaa kyllä aika cheesy possi. Oli ne. Kyllä aika... Vittu menee vaan muurin päälle ja ampuu pomilla pari kertaa. Jep. Oho, timanttia! Oho! Tulkaa hakkaa, mulla ei oo hakkua. Miksi se? Nice. Onko täällä lisää? Mulla on kato -1. Mitä vittu? On zonbo. Mikä saatana pellejä tätä tulee? Ne goblineita. Niin. Tää on nopeita. Loot goblin. Vesikoplineita. Käännä pois. Näissä luolissa ei mun tietääkseni oo mitään, ellei näihin oo tulee jotakin päivitystä. Joo. Ei muut kun mennään pois vaan. Tää pet. Okei. Jaa.
vaikka tänne. Täällä on semmonen iso linna, se on aika paha. Se on aika löytäis. pahaa. Tai siis ainakin pitäisi olla, mutta ei välttämättä näillä kamppeilla enää. Kyllä aikaisemmin sanoin, että täällä... Mikä kuoppa? Se vaan kuoppa. Se oli kuoppa. Se oli kuoppa. Aikaisemmin sanoin, että eihän täällä ne kamppeet ei riitä satana. Niin mä muistelin. Jätkä mennyt kuin nahkikset päällä tänne. Ei tuolla on taas joku rakennelma vissiin tää. What the fucking Stonehenge is this? Siellä on se matse. En tiedä mitä siellä käy. Siellä on arkkuja. Taas. Mä näin, että siellä on arkkuja, kun ne lensit sen yli silloin tänne. No siinä on talo. Läpöllä. Matse. Täällä on talo. Mä menen tänne taloon. Täällä kuuluu jotakin ääniä täällä matsessa. Ui, täällä on tämmönen... Ei sitä ei voi hakata sitä seinää, se tappaa sut, jos sä hakkaat sitä. Seinä. Sitä matsen seinää. Tuolla on joku hauska. Ai, te ootte talossa. Tuo talo. Miksi? Täällä on alakerta. Täällä on yläkerta. No matsekin on täällä. Missä se talo on? Vähän ruokkaili. Joo. Se on siinä matsen ihan vieressä. No onko se niin kovin isokin alakerta sitten? Ei näköjään ollut. Joo, mä menen sitä matsea nyt. Tulkaa tekin kattoo, jos täältä... Täällä on sestejä josaakin. Täällä se on jotakin ihme. Twilight Forestin oma musiikki. Musiikit on päällä. Mennäänpä kokeille. Mitä jos täällä vaan rakentaa palikot? Mä pääsin keskelle. Ui vittu, täällä on siis spidereita. Oi, mulla ei oo hakkua. Tulkapa hajoottaa nämä spawnerit. Ai, mä sain Mikä? Täällä on joku seletoni, joka ampuu poisonia. Vittu kun ei oo sitä hakkua. Aika paskat luutit, täällä on mitään tällä arkus. Ei näköjään. Mulla on taas ihan täällä kaikki. Helveti heinää. Tänne asti tultiin. Heinää perkele. Pystyykö täällä vaan puu rakentamaan? Joo. Ai. Se oli vissi se matse siinä. Tuu spideri. No jos se on helvetti. Ai! Jätkähän ottaa poisoni. Poison. Maasi oli kyllä aika huono. Se oli kyllä. Ei mihinkään. Posion. No se on vaan takaisinpäin. Poison. Poison running through my veins. Ja poison. Mikä? Wow, mikä tää oli? Joku sanoo kuin ääne. Siinä oli joku Deeri. Ja poison. Mikäs täällä? Täällä on joku pikkuinen rakenne. I don't wanna break this chain, your poison. Se turhan päysi. Ai saatana, tuo linnu aina oli iso korva, niin koko kottakäsimulaattorissa. Näyttää tutulta mestalta, voinko mä käytetään? Tuntuu, että näitä svamppeja ihan vituusti. Joo, pop. Tuolla on joku struktuuri tuolla oikealla vissiin, onko? Niin täällä on muuten... Tosiaan täällä on semmosia... Muistanko mä oon... Hiljaa. Anteeksi. Ei kun nuo vitu oli jotain. Täällä on semmosia tuolla pilvien päällä on semmosia pilviä, missä on joku jättiläinen. Hauska. Missä on pilviä? Siis semmosia pilvirakennelmia tuolla ihan vitu ylhäällä ja saattaa joskus näkyy. Se on taas nakaa. Nakamorit sitten. Keväänpäin nakaa jolokit ottaa tosta. Olemme samassa paikassa. Ei mulla on tapettu tämä. Ei se paunaa tänne.
Te me tultiin takaisinpäin. Oi saatana. Kohta siellä saatana tulee ennen käärme. Ja eipä taida tulla. Joo. Tää mennään No, muualle. No, lähetään, mennään nyt sitä suuntaa, mihin oltiin menossa alun perinkin. Ingen naka. Tänne vaan. Tänne vaan joo. Ottako pois ollut varra niin ruumaa veinsi? Niin joo, on kyllä. Se on kyllä pahaa. Mikään. On sirkka. Tuossa puussakin ääntellä. Missä te ootte? Siis. Mihin te menitte? Tänne. Missä? Missä sinä olet, Patrick? No, mä käyn sillä hakkiin juomista. Siis mihin vittuun te menitte? Mä oon täällä. Missä se takaa näkyy teille? Ees. Niin Missä? on tuolla, hei. Mitä te siellä teette? Hei, no tuolla, hei. Hei no. Hei. Mä haluan katsoa, kun näitä puuta hakkaa. Sitä varmaan pystyy tekemään jotenkin vitun rumaan näköistä lankkua. Hyi helvetti. Katopa. Kato Jaakko, minkä näköistä. Tää on niinku tää näyttää ihan oksennukselta tää vitun puu. Kunnon vitu Ei koulutus. saat. Hyi helvetti. Tuosta ei talua tehdä. Ei, eikä taloa. Ei, eikä. Oh, joo, tää oli kyllä ihan vitun jäätävä tää Twilight tosi. Joo, tää Joo. se oli silloin 10 vuotta sitten vähän pahempi. Vittu, tämmöisessä tyhjässä paikassa vaan juoksentelee ja sitten tulee joku vitu aivoton käärme, jonka voi siisata povilla vittu. Hyi helvetti, kun pelottaa. No meiniäkin paikka. No niin, nyt tuli uusi nakaa. Uusi nakaa Moritsi. No niin, katsotaanpa kuinka äkäinen se on. Mutta Juhasikko, tuolla on joku vitu iso puu tuolla asemalla. Se on Niin joku jo. paikka. Rupesitko nää Juha aikaisemmin siinä nakaan loppuvaiheessa niin hajottaa niitä kiviä tai jotakin? Se rupesi siinä nakaa tuhuamaan tää seinä. Niin jo, täällähän se on. Katsotaanpa miten miekalla lähtee. Sulle ei hyvin käy satana. No, liian. No nyt se agro suhuu. Se muuten tuhuaa näitä mestoja täällä. No tämä kuinka äkään. Ui, se rikkoo tätä muuria. Niin rikkaa näkyy. Mihin se meni? Se on tuolla. No ei kyllä kummonen bossi tämä. Nyt se meni vihaiseksi. Semmoinen punainen pää. Ei oo kauaa. Ei oo kyllä mihinkään. Sinne meni naga. Ai. Ai. Se hedu, että sä vielä. Kuka mua ampuu? Tää vittu. Edu. Naga drop, jee. Ja skaleja vissiin tuli kanssa. Joo, 8. Lähdetään Lähdetään tänne suuntaan. Tämähän tuo on ei kun tuolla on se puu. Tuolla on 2 puuta. Onko nuo niinku meissä? Se teki semmoista spiral blokseista saatana yhden taloon. Se on niinku aivan niinku, hyi helvetti. Aivan vittu solomus ois koko talo. Tuo aivan kurset. Vittu kun mä katsoin Invissä tuota palikkaa, niin kyllä se näkee, että sitä pelataan modaattua Minecraftia. Onhan tämä edes mikki. Se on niinku joku sinne vanilla hommassa. Niinku ne tekee Tuossa on toinen nakaa. Käypä sekin tappaa satana. Ei tuo. Ei tuolla näy mitään riikosta. Ne tekee niitä päivityksiä. Ne niinku tekee niistä vanillan näköisiä. Mikä tuo? Tuolla on iso puu. Näin tästä ja otetaan niitä skaleja, jos niistä pystyy jotakin tekemään. Juhan kanssa mennään monakkasi. Ei ja, hyistä tullut. No eihän tämä, ei tässä mihinkään. Tekeekö se edes damagea? No vähän. Ei oo muuten enää yhtään. Ai. Täällä on se kova knockback ainakin. Ai vittu. No kyllä tää yksi olisi varmaan miekalla pahaa, mutta nyt mä tälleen. Siinä on kyllä käärmeen modelointi onnistunut kyllä.
Kaaskalee. Kannasta Tuohon samaa suuntaan. Kannasta armoristakaan mihinkin. Tuolla on timaatti. Käykää vaan hakkaa. Missä? Täällä. Liian kaukana. No, Oho. Tuokin on jo nopeampi kaivaa, kuin se itse nagaa. Päästäkää läpi! Ihan oikeesti, tänne kyllä pitää tulla kerran nois kaikki spiral-blokit ja vittu mä tein siitä sen yhden talon. Ei helvetti. tässä se veti. Kahvi. Mä tein muistatko mä tein sen majaakan? Vittu. Sitä ei passannut ylhäältä päin kattua. Saatana, se ei ollut edes soikio, vittu. Hei, tuolla on joku uusi biomi. Niin joo. Onko se lunta? Tää vittu. Se oli niinku ympyrä ja se oli soikio ja soikiosta vähän vielä sitä semmoinen Vähän lisää. neliskä. Niin. Mä en tiedä missä vaiheessa se tuli se laskuvirhe. Jossakin kohtaa. Tuli monessa kohtaa. Ui. Oho. Täällä on iso susi. Oh, susi. Ihan vitu iso susi. No onpa vitu iso, tuu tänne saatana. Ja täälläkin on tämmönen. Onko se ihmissusi? Se No, sylkee tää. jo vittu paska. Arctic Fur. Täälläkin Täällä näe sattaa tää... mitään. No vittu, täälläkin sattaa tää partikkeli Ai niin mä paljon. jäätyn. Niin, on tää on muuten varmaan blocked meille tämäkin paikka. Niin. Ai. Ei sitten mennä. No tulee tämmönen kyyrykoplini taas. Mä sain Miten me Arctic tonne- Furin jo. Pitääköhän siitä tehdä Hei, semmoista- Notes on Icy Cave. By No, miten me sinne päästään? Uusi Note tuli taas. Tää varmaan kato tehdä semmoista armorit, mikä on lämpimät. Voi vittu. Luepa seuraava pakee. The course seems to be too powerful for one being alone to produce several wizards working in combination. It would be necessary if one of wizards stopped contributing, the blizzard would calm strangely. Meidän pitää olla Näyttää 3 wizardia Joo, contributing joo. strangely. Joo, mä pitää löytää se linna. Tai joku, missä on niitä wizardeja. Oh my god. Häh? Miksi täällä on merta? Merta. Merta. Ei ollutkaan merta. Kaiket... Se on taas naga. Siis tää on tämmönen Valking simulaattori tää Twilight Foresti. Siis mitä noista nagaskalleista pystyy tekemään? Armoria kai. En tiedä kuinka hyvä ne oikeesti sitten on. Testat, onko sulla puuta? Käärmeen Vai otapa, nahka-armo. Juha pysähyppä hetkeksi. On mulla nyt se No, asiassa. crafting pöytä tossa. Meni jo. Vitu lässi. Niistä tulee heti Protection 3. Siis mä en voi, ei sitä kypärää voi tehdä. Pireä Protection. Tähän voi tulee heti. Tähän tulee heti vaan ei joku... Plus 6 armori. Kenellä on? On se huonompi kuin timantti. 6 armoria, 2 tokenessia ja Ei mihinkään. 6 armoria 0,5 tokenessia. Semmonen. Hei, onko tässä... Otetaan tämmönen spere vuori. Tämä on kyllä aika spereen muotoinen. Tässä on... Joo. Tämä on ihan spere. Joo.
Ui! Ui! Miten te ette ottanut tonne enempää damakea? Meillä on Veterfallin miljoonat. Ui. Golden apple, golden apple, golden apple. Saatiin Mitä maassa. tapahtuu? Mä tuun tänne mä näin jonkun täällä jossakin. Me pitäis regroupata jokin yhteen paikkaan. Niin pitäis. Joka täällä on Goblineita. 500 mobia kimpussa. Rakenna itses ylös. Mä juoksen vaan testoreina tää spawnerita. No. Mäkin löysin pikin nyt, niin mäkin pystyn vähän. Joo, tuolla on niinku muutama Joo. mobia. Vittu tuo limaanuli, joska ampuu taas sen limmaa. Satana. Täällä on aivan helvetisti näitä mobeja. Niin joo. Sinne menis limeä mies. Siis paljon näitä zombeja voi olla. Ihan vittu. Ai. Hihihi. Oh my god. Nyt kaikki spawnerit tuolta. Vähän vaikuttais vähenevän nämä pikkuhiljaa ainakin. Kyllä. Ehkä ne on siinä. Tuun goblinin paskiaiset. Iron Ward. Blank Magic Map. Niin. Joo. Oh. Niin se haakko jo. Okei, kato. Ore Laskeu Magne. tätä katoo. Charm of Life. Mikäs se on? En mä tiedä. Charm of Life 1. Perse reikä. Tästä on tuo Blank Magic Map. Otahan kun täällä pystyis jotakin tekemään. Tää on niinku kartta tähän mappiin. Ui saatana, tuo oli äkäs. Siellä näkee, että missä on bossi. Aha. Ja tiety matka. Mikä? Uncrafting table. Mitä sillä tekee? No mitä sillä yleensä? Miksi sulla pitäis Niin siis nää voit oikeesti uncraftata. Joo. Mä voin joku... Joo. Sen tarvii kyllä näköjään leveriä, mutta... Ei vittu. Ei vittu. Kyllähän tää hakkaa pois. Minkä? No niin, nyt se on ihan vitun kauan. Ore Magnet, siis mihin näitä laitetaan näitä niinku... Näitä charmseja ja sun muita? Ei mitään. Tää on blank magic mappi. Joo, sitten kun se Eikö nyt se ei oo enää blankki? Sekä näyttää tietyn matkalta. Ei vittu, onko sullakin? Jop. Me turhaa tehtiin kummankin Niin tehtiin. samaan paikkaan. Tuolla on tommonen kuningas. Tuo on se iso paikka. Ei säätänä. Vittu nuo menee nopeaa, nuo goblinin paskat. Täällä on uusi blankki magic mappi. Joo, eikä tästä vielä. Joo. Mikä mua koko ajan koettaa ampua, mutta ei ikinä osuu muuhun. Kuskelee jossakin. Missä te ootte? Pyöriä hyörintällä. Mulla on kyllä huono aimi tuolla skeletonilla. Onko semmonen sekasotku tämä paikka?
Oh. Joo, mennään pois. Lähdetäänkö me kattoo tuota kuningasta? Se on ainoa kyllä, mikä tässä ei ole lagaa. Joo. Se on niinku tuolla. Vai kuningas? Kyllä kovat Kuningas. luulit. En tiedä. Ei varmaan ole meille enää. Mö. Mitä vittua? Mä otin poisonit yhtäkkiä jostakin. No. Mä en tiedä mistä. Nyt alkaa olla aika paljon näitä isoja puita. Joo. Tää on joku kunnon mehtä. Mehtä auki ja tosi. Laitetaan mehten raikkaa. Asia. Onko se tämä? Ei tämä kyllä kauhean iso ole. Tai no, No on siinä joku castle. aika iso. On se aika iso asshole. Näkö seinästä vaan sisään?